Tämän videon on sponsoroinut EA. Tällä videolla me pelataan Simsin uutta lisäosaa nimeltä Lemmenhuumaa. Ja tämä video on kaupallinen yhteistyö EA:n kanssa. Tähän alkuun mä vielä sanon sen, että jos sä oot ostamassa tätä lisäosaa tai muita lisäreitä ja haluat tukea mun kanavaa ilmatteeksi, niin jos ostat EA-apin kautta, siellä on semmonen promocode-kohta. Siihen jos kirjoitat nette, niin mä saan osan näistä sun ostamista tuloista ja kaikki ei mene niinku EA:lle. Eli jos sä haluat tukea mun kanavaa ilmatteeksi, niin samalla kun sä oot ostamassa lisäreitä, niin kirjoita siihen promocode-kohtaan nette. Kiitos tosi paljon, jos käytät mun koodia. Okei, mulla on Similuonissa tällä hetkellä tällainen hahmo, jonka mä lataan gallerioon, mutta mä vähän ehkä muokkaan tätä vielä. Mä oon siis vähän tässä jo päässyt tekemään tällaista hahmoa. Täällä on erikseen asetus, missä sä voit asentaa romanttisia rajoja. Eli sä voit valita, että haluatko sä, että sun Sim on mustasukkainen vai ei. Ihan superhauska. Elikkä siis, mä nyt laitan, että tää mun Sim on tosi mustasukkainen kaikesta. Eli tää on mustasukkainen, niin kuin, jos toi on fyysisesti romanttinen muiden Simien kanssa ja sit myös pelehtii, jos mun kumppani pelehtii, niin tää on mustis ja tämän Simin mustasukkaiden aiheuttajat voivat muuttua keskustelemaan rajoista. Jos kyllä tämä Sim on halukas harkitsemaan uudelleen omia romanttisia rajojaan ei-fyysisen romantiikan sekä pelehdinnän suhteen. Okei, elikkä jos te laittaa tähän ei, niin silloin se ei suostu harkitsee muutosta, eli laitetaan kyllä. Tää on myös avoin sille, että jos tuleekin joku kumppani, kello on toinen kumppani, niin sitä saattaa ehkä muuttaa mieltä. Okei, toi on aika hauska. Mä en oo muuten laittanut tähän mitään. Täällä on myös seksuaalinen suuntautuminen. Tämä Sim on romanttisesti kokeilun haluinen. Kyllä, pelehdinnät. Miksi tässä on niinku... Laitetaan miehet ja naiset, koska joo, miksei. Tässä on siis tää Sim, ja mä nyt mietin tosi paljon, että jätänkö mä tämän, mutta mä näytän teille, mitä kaikkea täällä on. Elikkä Lemmenhuumaa, kun laitetaan. Niin täällä on siis erilaisia hiustyylejä, ja mä oon jo vähän koittanut katsoa sille, että mitä mä haluan tälleen. Niin toi yksi hiustyyli oli sellainen, minkä mä voisin ehkä laittaa. Mut sit mä mietin myös tätä, mut sit toisaalta mä haluisin vähän silleen, että mä tosi harvoin pidän lyhyitä hiuksia mun Simeillä. Ja tää kampaus on jotenkin tosi kiva mun mielestä. Mä voisin laittaa tän, mut täällä on myös tällaisia vaihtoehtoja. Ja sit tää oli kans tosi ihana hiustyyli. Melkein voisi laittaa myös tän, mutta ei. Me ollaan erilaisia. Täällä oli kans tullut joku tommoinen hattu. Sitten näitä koruja. Tää muuten näyttää, että nämä kaikki on tällä hetkellä uusia, vaikka mä oon kyllä kattonut nää, koska mä tein tämän hahmon, mutta täällä on sydänkorviksi, sitten se on kai perhonen, sitten on tommonen rikkinäinen sydän. Sitten täällä on näitä tämmösiä unimaskeja, tai ei tää unimaski, niitä semmosia, kun näillä oli näitä asuja pysty laittamaan, niin tällainen. Sitten sä voit myös laittaa, että sun Simin uniasussa vaikka tällaiset unilaput, jos sä haluat. Mä vaan mietin sitä, että se ei ota näitä unilappuja pois, niin sitten, jos se menee vessaan yöllä, tai se herää, niin silloin noin laput silmillä. Mut joo, laitetaan tolle noin sydänkorvikset. Sitten täällä on myös kaulakoruja, eli meillä on tommonen söpö, nalle, niinku koru. Sitten meillä on tommonen, ja sitten on tällainen. Mä tykkään tosi paljon tästä tämmöstä kettingistä, hehe. Niin laitetaan tää tälle. Sitten täällä on myös meikkejä ja ripsiä. Ripsiä? Kuulitteko oikein? Täällä on ripsiä. Ilmeisesti päivityksen mukana tulee myös ripsiä ja tässä lisärissä tulee myös vähän omia ripsiä. Mä huomasin näiden kanssa ainoa ongelman sen, että sä et voi enää laittaa niitä silmiä, missä on se NS eyeliner valmiina, koska sit ne ripset meni silleen kaksinkerroin. Mutta silloin ripset! Niin outoa! Sä voit myös laittaa alaripset, mutta mä en tiedä. Mä jotenkin ikinä en meikkaa myöskään mun omia alaripsiä, niin sit mä en oo jotenkin tottunut siihen. Mun mielestä noin on niinku liikaa. Mä otan alaripset pois, eikö niin, tossa on ala- ja yläripset. Ja nää saa myös muuten ruskeaksi, jos haluu, mutta mä haluun, että silloin noin mustat. Sitten täällä oli tullut tällainen huulipuna. Mä en nyt vaihan näitä meikkejä, koska minä olen vaivalla tehnyt nämä. Ja sit kattokaa, siis täällä on mikä tää on? Siis, mikä tää on? Highlighteri ja tommosta. Kumpi muuten on parempi, tää vai tää? Ehkä jopa tää. Joo, löytyy highlighteria. Sitten katsotaan vielä, täällä siis, oh my god, nää asut, ne on niin ihania. Siis, kattokaa näitä. Aini ja porukka on muuten miettinyt varmaan, että teeks mä erillistä esittelyvideoa, niin luultavasti en tee, koska aina kun mä oon tehnyt esittelyvideoita, niin niissä kestää siis tosi tosi kauan katsoa yksitellen kaikki vaatteet. Ja mä oon kattonut näitä jo, niin mä näytän tässä niinku tälleen nopeammin teille, ettei tarvi katsoa jotain tunnin videoa, missä mä esittelen vaatteita. Tehdään tälle uusi asu, koska mä en halua pilaa asua. Mutta mä näytän. Täällä on siis tällaisia ensinnäkin hienoja verkkopaitoja tai tämmösiä. Sitten on vähän tällaisia siistimpiä. Mun mielestä on niin kiva, kun tässä tulee niin paljon erilaisia vaatetyylejä. Sitten oli tällainen tosi söpö toppi, missä on tällainen sydän. Sitten on tällaista. Mä en oo muuten huomannut. Ai niin, täällä on muuten tatuointeja. Kattokaas. Täällä on tatskoi tullut.
tatuoinnit, eli täällä oli tullut tommonen tatuointi, sit oli tullut tollee ruusu, minkä mä laitoin tolle, ja sit oli mun mielestä vielä joku. Tuolla oli tullut siis jo tommonen ruusu käteen, mä en laittanut sitä, ja sit oli myös tommonen joku niinkun, oh my god, mä nyt vasta tajusin, että tossa on Simien nimiä, sit tietysti sulla on tullut uusi kumppani, niin sit se on niinku ruksittanut. Oh my god, okei, toi on aika hauska, mut mä en laita tolle noita käsitatuointeja kuitenkaan, mutta nyt katsotaan noita vaatteita. Sitten tämä esimerkiksi. Täällä on tällä hetkellä muuten sellaiset, niinku, mitkä noin on leggingsi tollaset, mitkä näkyy tuolta. Sen takia sillä näkyy tommoset verkkosukkikset tuolla alla. Mut noi on ihan sikakivat myös. Aini oli tullut myös tällaiset polvisukkut. Tällaiset, niinku, miksikä näitä kutsutaan. Mut nää on ihan sikahienot nää sukatkin. Sit jos katsoo, niin täällä on tullut näitä pikkareita. Sit oli tullut tällaisia housuja. Nää on yhdet ehdottomat lempparit. Mun mielestä nää on ihan sikahienot housut. Kattokaa nyt, täällä oli kans eri värejä. Tääkin on oikeesti aika cool, vaikka harvoin pidän niinku tommosia värejä. Oi vitsi, tää on ihan sikakiva. Sitten täällä on tommosta, nääkin. Nää istuu tälle Simille ihan sika hyvin. Tällaiset housut. Oi että, noin. Sitten katsotaan nyt lisää vielä noit, koska siis näitä paitoikin oli ihan sikana. Elikkä tollanen. Tää muuten sopii myös tohon outfittiin. Mä en oo silleen niin paljon testannut näitä niinku outfitteja. Mä vähän niinku katoin näitä, mut en silleen niinku käyttänyt hirveästi vielä aikaa. Okei, tää paita on kans ihan sikahieno. Sitten löytyy tällaisia, kattokaa, kuin sepä villapaita. Mä nyt en katso näitä kaikkia väreitä ja sellaisia, koska ideana on tässä niinku videolla myös pelata, mut mä käyn vaan vähän läpi näitä vaatteita. Oi, siinä on tommoinkin teepaita. Nää on kyllä tosi söpöjä nää vaatteet, mitä täällä on. Kattokaa tääkin ihanan näköinen, tommonen niinku kesätoppi tai tollanen. Sitten tämä, ihan täydellinen verkkopaita. Tästä löytyy niinkin voi näitä värejä kaikkea, toi on niin hieno. Sitten löytyy tollanen, tollanen, tollanen. Siis oikeesti ihan sikana. Kattokaa, tääkin on ihan sikahieno. Ai että. Sitten löytyy myös mustan sävyisenä ja... mulla ei ole tässä tällä hetkellä muuten miessimiä, niin mä en oo muuten kattonut, mitä miehillä on tullut, joten katsotaan ne kans tässä. Sitten täällä on näitä koko vartaloasuja, täällä on myös näitä tällaisia asuja. Oh my god, meidän on ihan pakko testata niinku, hei tää on muuten noin varmaan noin ylipolven, tai siis nää sukat varmaan kuuluu tähän. Mut siis kattokaa, nyt on vähän palomiesasua ja kaikenlaista löytyy. What is that? Mä en kestä, siis täällä on ihan sikaa, sit täällä on myös tällaisia, tää on todella näitä. Tällainen. Mä laitoin mun mielestä tälle bileasuun. Mä voin niinku näyttää sit nää. Mikä tää on? Oh my god. Sit on tällainen. Tää on aika hieno. Sit löytyy tämmösiä ja joo. Oh my god. Täällä on kyllä ihan sikan kaikkea. Ai niin, mä oon myös sanoa, että tää on Aerial Access-versio, eli tää ei ole vielä se lopullinen, että jos tässä tulee jotain bugeja tai jotain semmosia, niin tää ei ole se lopullinen versio. Mutta joo, unohdin sen sanoa. Mutta täällä on siis kenkiä. Nää korkkarit on ihanat oikeesti. Kattokaa noita ihanat bling bling korkkarit. Tää outfit nyt ei kyllä sovi tälle ollenkaan, mutta joo. Sitten löytyy tällaiset korkkarit, sitten löytyy näitä kenkiä myös, ja nyt mä otan tuolta ton asun pois. Miten toi poistetaan, koska kattokaa tää outfitti. Tää on niin hienon näköinen. Okei, mä näytän tän outfitit, koska tän juhla-asu on tällainen. Kattokaa nyt, tää on niin niinku... tää näyttää niin hyvältä tää tyyppi. Sitten urheiluasu on tällainen. Ja mä laitan siis tän Simin galleriaan. Et sitten kun tää lisäri tulee julkiseksi kaikille, niin sit vasta mulla toimii galleria, koska niin kuin näkyy, niin mulla ei toimi mun galleria tai mitkään näistä. Niin joo, mutta tässä on tää yöasu. Sitten tän bileasu. Tää on niin hienon näköinen tää tyyppi. Sitten on uikkarit. Mä olisin halunnut jotkut eri uikkarit, mutta mulla ei ole tässä tällä hetkellä kuvaa tää lisäri, joten mä en voi laittaa. Sitten kuuman ilman asu ja kylmän ilman asu. Tää on mun mielestä tosi kivan näköinen tää tyyppi. Tän nimi on muuten Meija Raven. Ja sit täällä on luonteenpiirteitä tullut uusia. Eli täällä oli tavoitteena tullut romanttinen löytöretkeilijä. Eli tämä sim haluaa ottaa selville kaiken, mitä romantiikalla on tarjottavanaan. Sitten täällä oli toinen, mikä se oli? Se oli tää esimerkillinen kumppani. Tämä sim haluaa solmia toimivia suhteita kahden tai useamman simin kanssa. Ja me otettiin tämä. Tää saattaa olla ongelma, koska tämähän tulee mustasukkaseksi. Mutta no jos tää on niiden kaa, et kunhan ne kumpparit ei oo mustasukkaisia. Problem solved. Täällä oli myös uusia luonteenpiirteitä. Mä laitoin, että mun siimo on lemmenkipeä. Elikkä ovat yhtä mittaa romantiikan pyörteistä. He rakastuvat helposti ja näyttää tunteitaan avoimesti. Romanttisesti varautunut. Joo, mä en voi laittaa, koska tää on lemmenkipeä. Elikkä nämä simit kulkevat rakkauden teitä varoen. He etenevät mieluusti hitaasti ja haluavat kehittää vahvan tunne siten ennen antautumistaan romanssin vietäväksi. Toi on ihana, että tulee niinku kaksi ääripäätä, niinku mitä oikeassa elämässä on. Mut nyt tehdään nopeasti tähän mies.
DS, jota me ei kyllä oteta, mutta mä haluan vaan nopeasti katsoa, että mitä täällä on. Niinku, mikä toi koru on? Ah, onks toi niinku paita? Kattokaa, mitä? Miksei tota, tehdäänpäs nyt tällä, että tehdään randomilla tähän jo vähän erinäköinen simi. Okei, no niin, katsotaan tällä tyypillä. Täällä on siis tätä samaa verkkopaitaa. Tää on hienon näköinen. Hei, mitkä noi hiukset on? Sos! Mitkä noi hiukset on? Onks peruspelin tullut uudet hiukset vai mikä toi lettikampaus on? Mä en tiedä. Mutta täällä on tullut siis hiuksia miehelle, ihan tommonen feidi tossa. Täällä on tällaisia. Mä katson näitä nopeammin, koska me nähdään tossa pelissä kuitenkin, kun me pelataan näitä. Mutta siis täällä on tullut siis, miksei naisille ollut tällaista bodykorua tai tällaista. En tiedä, mut ihan sikahiena, mitä ihmettä. Täällä on vähän samantapaisia vaatteita. Mä nyt en ihan kaikkia kato. Sitten täällä on myös omia tällaisia. Oi vitsi, nää on kyllä hienon näköisiä nää vaatteet. Tossa on niinku tommonen, siis miksei meille tullut tommosia bodykoruja, tiettekö te, mitä voi laittaa? Tulee mieleen just jotkut festarit ja sellaiset. Mut joo, tossa oli tollasia. Sit koko vartaloasuissa on aika näitä samoja. Paitsi että niinku miesten versio vähän niinku tästä. Ja sitten täällä on palomiestä ja löytyy kaikenlaista täältä. Oh my god. Joo. Sitten housuja täällä. Mä en ollenkaan näitkään kattonut. Sitten kenkiä. Okei, tää mies saa lähteä pois. Bye bye. Nyt me mennään pelaamaan tällä, koska minä olen odottanut tätä niin paljon. Eli tämän uuden kaupungin nimi on Ciudad Enamorada. Mä en kyllä ikinä opi sanoa tota nimeä, mutta siis tää kaupunki näyttää niin hienolta. Täällä on niinku vihreyttä, sit on myös kaupunkia, ihan on näköisiä alueita. Täällä on lumavuokratontteja. Puisto. Voiko tuolla asua? Siellä asuu dynaamisia deittailijoita. Tässä olisi niinku asuintontti. Sitten täälläkin olisi asuintontti, johon meillä ei ole varaa. Sitten täällä on myös kerrostaloelämää. Ja mä haluan muuttaa tänne. Tai siis onko se niinku se on tuossa päällä? Eli kun on kaupunkielämää, niin toi on vähän niinku kerrostalo ehkä. Katsotaan, mä en tiedä muuten miten. Siinä ei ole varaa muuttaa tänne. Free Real Estate on. Mehän sinne muutetaan. Ja nopeasti muuten tsekataan nämä alueet. Eli me muutettiin Nuevo Corazoniin. Eli tää on yöelämä. Tää on tämmönen biletysmesta. Joo, joo. Siellä on tommonen yökerho. Sitten tää on keskusaukio. Eli siellä on kauniita näkymiä. Ja sitten treffi-illat sujuu hyvin, kun menee tonne kauniiseen paikkaan. Sitten meillä on Vista Hermosa. Ja tää on seesteinen. Seesteisessä syleilyssä voi nauttia romanttisia elämyksiä. Eli tuolla on joku Laguna del Arbarossa, eli siellä voi julistaa rakkautta. Sitten siellä on motelli. Sä voit mennä motelliin, sos, mitä ihmettä. Eli jos sä löydät joku kumppani, niin sä voit olla vaan silleen, mennä motelliin. Me muutettiin just penthouseen. Kattokaa, me muutettiin penthouseen. Mun mielestä meidän simillä ei saa olla näin paljon rahaa, niin me vähennetään silleen, että täällä on vaan 2 000. Se riittää meille ehkä. Katsotaan vähän, mitä rakennustilassa on, koska mä en oo kattonut näitä ollenkaan. Mut meillä muuten on katolla tällainen, että me voidaan tähystellä tähtiä täällä. Siis mitä ihmettä. Katsotaan vähän, miltä tää näyttää. Jos te haluatte, niin mä voin jatkaa tätä let's playtä, niin sit me voidaan tehdä, tiettäkö, jotain niin kuin makeoveria tälle talolle, jotain suurempaa. Ai, pyöristettyjä altaita. Meillä ei riitä rahaa, mutta nää tulee kai päivityksessä, eli me voidaan tehdä pyöreitä altaita. Tätä on odotettu, kun on pitänyt aina itse vähän tuunata niitä pyöristettyjä altaita. Mut joo, tuolla on tommosia. Sit täällä on ihan sikan kaikki uusia tavaroja. Nyt mulla tuli sellainen, että mä haluan sisustaa ja rakentaa. Mitä mä voisin rakentaa? Kiinnostaako teitä rakennusvideot? Haluatteko te nähdä, että mä rakentelisin taas jotain? Koska niin kun, täällä on niin paljon kaikkea. Katsotaan tapetteja. Mitä tapetteja tässä lisärissä tulee? Oi, täältä tulee niin hienoja. Kattokaa nyt, mitä kaikkea täällä on. Oi, mikäs tää on? Oi, tuleehan meille pinkkupinsku. Sitten täällä on tällaista. Sä voit saada vähän tällaista rähjästä taloa. Ei vitsi, täällä on hienoja. Tässä on muuten ihanaa, kun tulee tällaista. Siinä on ihana ruskea lattialista. Koska mä tykkään tämmöisistä basic niinku seinistä. Siitä löytyy kans jo hyviä värejä. Punasta, sinistä, joo joo. Oi, tää on ihanan näköinen tapetti. Mun on pakko vähän muokata vaikka meidän silleen, tiettekö te, makkariin. Joo, täällä on niinku tällaista niinku vaaleampaa. Niin mä laitan tästä vähän tällaisen tummemman makkariin. Mä olin silleen, mä en hirveesti laita niinku tänne mitään. Mutta onks ne muuten jotain eroa? En tiedä. Mutta vähän sen voi laittaa, tiettekö, niinku taloa paremmaksi. Plus, koska Amerikassa tää joku juttu on tää koko lattiamatto. Mä en yhtään tykkää koko lattiamatoista, niin me ei laiteta. Oi, sä oot tällaisen lattiankin. Oi, tääkin on hieno.
Siis täällä on paljon kaikkea. Ui, ihonan näköinen tällainen. Mut mä en ehkä tänne. Tää ehkä sopii johonkin vessaa. Ei vitsi nyt oikeesti. Mä haluan pelata, mut mä oon silleen, kattokaa nyt paljon täällä on kaikkea. Ei vitsi, täällä on hienoja juttuja. Oh my god. Mitä täällä on? Uusi kukki. Hei, nyt on pakko katsoa, mitä kasveja meillä tulee. Meillä on muuten tää tärisevä sänky. Tää maksaa 4500. No meidän pitää testata sitä totta kai. Täällä on kaikki uusia tuoleja, sohvia. Ei vitsi. Sitten kun mä teen jonkun rakennusvideon, niin mä varmaan siinä niin kuin enemmän käytän näitä tavaroita. Hei, tää on tää flirttiviltti. Meidän pitää ostaa tämä flirttiviltti. Onks tää? Eiku tääkin on. Tossa ei lue, että näiden kanssa tehdään mitään. Onks tää nyt se, että täällä voi tehdä jotain? Koska onks tääkin flirttiviltti? Okei, poistetaan toi. Ja me otetaan tää. Mutta tää pitää niinku olla, tää vie niin paljon tilaa. Testataan, että onko toi semmonen oikeasti. Naamiaispuku kirstu. Pitääks meillä olla tää, että me voidaan pukeutua niihin naamiaisasuihin? Sos. Oh, kattokaa näitä kasveja, oh my god. Okei. Okay. Sos. Mä rakastan kasveja, miten niin? Ei vitsi, nää on niin isoja tänne mun kämppää. Mihin mä saan? Laitetaan tänne kasvi. Ihana näköinen palmu. Mä rakastan oikeesti kasveja Simsissä. Sitten on tällainen. Mä tuhlaan mun rahat nyt kasveihin, koska niin kuin ihan oikeesti. Kattokaa nyt näitä. Noi on niin hienoja. Okei, mä en voi tuhlaa mun kaikki rahoja noihin. Mulla ei ole varaa. Ei me oteta niitä kasveja. Mä oon köyhä. Vihanneskulho. Uusi hedelmäkulho, mutta se on vihanneskulho. Se on pakko laittaa. Sitten täällä on paljon tavaroita. Mä tajusin muuten, mulle ei ole täällä niitä muita lisäreitä. Niin mulle puuttuu ne aina parhaimmat lattiat, mitä mä aina käytän. Mutta laitetaan tänne nyt vaikka tällaiset. Ja sitten jos me niinku jatketaan tätä niinku aina let's playina, jos te haluatte nähdä, niin mä voin ehdottomasti pelata lisää. Niin sitten, kun mä saan ne kaikki muut lisärit, niin sitten mä voisin niinku tehdä tälle kokonaan uuden talon. Pitäisikö meidän vaikka tähän rakentaa uusi talo tälle, tai sitten, en mä tiedä, tai sitten muuttaa sitä ainakin muualle, mutta täällä on hissi, eikö niin, koska tää ei kuitenkaan ole niinku kaupunkielämää, niin meillä ei ole niinku naapureita tässä, koska muuten se olisi vähän silleen tyhmää, että sun pitäisi ostaa, mitä? Mikä tää on? Aloitit perehdystehtävän? Ei, mä en halua mitään perehdystehtäviä, mä en ole mikään aloittelija, mä en tarvii tehtäviä, okei. Katsotaan sitten ihan, miksi näitä tulee tänne? Kyllä Sim osaa. Mä en halua noita tehtäviä. Puhelin, Cupid Corner. Mene sokkotreffeille. Hei, nyt mulla tulee koko ajan tämmösiä. Saakspa toi jostain pois? Harjoituspeli ja vinkit. Ota opastus käyttöön. Ei. Okei, ihan ekana mitä me tehdään, niin me mennään totta kai Amorin pesään. Eli avaa Amorin pesä. Koska totta kai, oh my god, kattokaa. Voiks mä laittaa tälle... mä voin ottaa hänelle uuden kuva. Ei, toi hirveä kuva. Hirveä kuva, hirveä valo. Koska tuossa on ihan sikahieno kuva. Mut siinä ei näy sen naamaa kokonaan. Ollaanko me catfish? Kuvailisin itseni näin. Eli ei tarvii siis laittaa sun kaikkia luonteenpiirteitä. Meidän Sim on siis hassuttelija, kömpelys, lemmenkipeä ja puolensa vetävä. Mut pystynkö mä niinku vaihtaa, että mä oon mieluummin... Joo, mä oon lemminkipeä puolensa vetävä. Eihän me totta kai kirrota, että me ollaan kömpelöitä kellekään. Ja nuoret aikuiset vanhukset. No toisaalta ne vanhukset voi olla rikkaita ja sit jos ne kuolee, niin me saadaan niiden rahat. Joo. Osumat, oh my god, onks mulla jo osumia täällä? Voiks mä niinku, eli mä voin niinku laittaa niille likee sit, jos mä niinku haluun. Sijainti ei jaettu, ei mitään tommosia. Nää siis pitää... esim. Titta pitää kömpelyksiä viehättävänä. Okei. Okay. Irmeli. Carmen. Onni. Katriina. Pauliina. Eli siis täällä taisi olla vaan pari... Hetkinen, oliko täällä vaan yksi mies? Okei. Okay. No ei se haittaa. Kuka me voitais ottaa? Katariina. Näyttääks... Tää on mustasukkainen. Katariina. Mustasukkainen. Otetaan mustasukkainen Sim tänne. Eli voinko me siis chattailla näiden kaikkien kanssa silleen samaan aikaan? Lapsikammoinen. Mitä jos me tehdään tämän kanssa lapsi? Lapsikammoisen kanssa lapsi. Irmeli. Ei ehkä muita. Eli mä voin niinku lisätä ne kontakteihin. Ja sit mä voin suunnitella treffejä. Voinko mä chattailla? Lisää kontakteihin. Eli katsotaan. Suunnittele treffit. Ei vielä.
ei vielä treffejä, ne tulee siis tänne. Ai niin, päivityksessä tulee, että sä voit piilottaa myös suhteita. Eli jos sulla on semmosia simejä, mitä sä vihaat, niin sä voit piilottaa sen täältä. Mut suhde, eli mä voin niinku täältä niinku, mä voin laittaa tälle oman nimen ja oman kuvan. Mitä ihmettä, kuin hauskaa. Tossa oli tommonen, miksi tossa on tommonen magneetin kuva? Pyydä treffeille, suunnittele hengailu. Okei, okay, mut hei. Me voidaan testata noita, mutta ihan ekana me mennään sokkotreffeille, koska mikä toi uusi juttu on, mä en ole nähnyt. Sokkotreffit. Päätavoite. Suorita valitsemiesi aktiviteetteihin perustuvia tavoitteita. Okei. Okay. Me mennään sokkotreffeille. Yksi kumppani. Mä olin jo sille, että mä voin valita sen. Vieras. Otetaanko Katariina vieraaksi, koska hän on mustasukkainen ja se on mun niinku matchi. Okei, okay, ja mitä meidän pitää tehdä? Meidän pitää pelehtiä. Ja romanttisesti seurustella. Tää on nyt semmonen, mitä en niinku ite silleen. Ekoilla treffeillä suoraan. Joo, ei ehkä tommosta, mutta koska tää on simssi. Mikä niinku voisi olla helppoa? Ystävällinen seurustelu. Noin. Sitten mihin me mennään? Ei mennä meidän kotiin. Täällä on yhteen tyyppien koti. Yökerho, kuntosali, olkkari, puisto. Mennäänkö yökerhoon sokkotreffeille? Katsotaan, mitä tästä tulee. Apua! Meillä ei ole mitään hajua, kenen kanssa me ollaan treffeillä. Onks sä ei vitsi, onks tää mun treffikumppani? Tää vanhus, ei vitsi. Ottakaas, katsopas kuka täällä on. Sokkotreffikumppanisi, joka ovat valinneet Amorinpesän huippupätevät erikoisasiantuntijat. Oikein mukavia treffejä. Oh my god. Okei, mutta tää oli se mustasukkainen. Ja tänkaan nyt meidän pitäisi mennä pelehtimään, vai? Joo. Seurustele, pelehdi, puhu mielenkiinnon kohteesta. No, testataan, jos mä niin kuin heti on silleen flirttaileva. Okei, hän suostui saman tien. Romantiikkataito saatu. Onks toi muuten joku uusi juttu? Romantiikkataito. Hei, voinko mä tässä silleen nopeasti tsekata, että onko uusia töitä tullut? Mä, don't mind me, mä vaan katon, että onko täällä tullut. Romantiikkakonsultti. Oletko lahjakas tunteiden tulkitsija? No en tiedä oikeastaan olenko, mutta me voidaan olla siis parisuhden neuvoja tai lemmenlähetti. Me otetaan tää, koska me tarvitaan rahaa. Oi, työtehtävä. Okei, ai saman tien töitä. Treffeillä töitä, ei se haittaa. Tutki tapoja ilmaista rakkautta 2 tuntia. Okei. Okay. Oi ihanaa, tää ei oo mikään semmonen rabbit hole, vaan mun pitää oikeesti. Mun pitäis tietokoneella tutkia. Mä luulin, että mä voin tälleen tässä suoraan. Pyydy pukeutumaan parinaamies, mikä? 50 simolonia. Soos, ai kun me ollaan niinku täällä muualla. Ah, se on tommonen. Mitä sä meet laittaa päälle? Ei mitään noloa, kiitos. Kattokaa, me ollaan täällä yöklubilla. No toisaalta se ei haittaa, koska me ollaan klubilla. Mutta minkä takia toi vaihto tossa? Sillä oli niinku takataskossa valmiina nää. Kattokaa, summer on täällä. Hienon näköinen yökerho. No, mitäs täällä ylhäällä on? Mitä tää on niinku menossa? Noni, oh my god. Ei mitään! Treffeille sä miksi sä laitat tämmösen asun? Kenen kanssa sä juttelet? Ihan väärän tyypin kanssa. Esittely romanttisesti. Eikä se tuu. Ei, oh my god. No joo, go for it, go for it. Katsotaan, onks toi mustasukkainen. Kaikki vaan nyt tulee tänne juttelee. Määlinei. Juttele tolle flirttailevasti. Voinko mä riisua tän asun pois? Tää on kauhea. Vaihda asua. Ei vitsi, mä en niinku voi laittaa tän normi. Eiku toi on sen, eiku, ei toi on sen normi asu. Laitetaan toi. Noin. Tuolla on nyt joku tommonen outo puku. Kysy, miten treffit sujuvat. Semmonen asia, mitä sä et niinku kysy, mut miten sun mielestä meidän treffit menee? Selvitä viehättävyys. Mä aion saisi petrata vähän. Täytä treffitavoitteita. Sori. Elämäntavoitteet mulla on nyt, ei mitään tommosia. Eli meidän pitäis siis mennä, meidän pitää jutella mielenkiinnon kohteista. Eli, no niin, 2 kertaa, eli pitää kysellä, että mikä sua kiinnostaa? Mä en nyt haluaisi tätä tyyppiä. Oh my god, täällä nyt, no mun simnäköjä haluu, mut mä en haluu. Ei vitsi, pyydä vaihtamaan paikkaa. Ai jos tuota treffeillä te voitte muuttaa pois. Pyydä pukeutumaan flirttailevaan naamiespukuun, sos. Ai kun me ollaan täällä, niin mä voin olla silleen. Mikä toi on? Okei, hänelle tuli tollanen. Romanttinen tyytyväisyys alkoi. Maija ja Carmen ovat kehittäneet vahvan romanttisen suhteen. Mut mä en haluaisi tämmöstä vanhusta. Mä menen niinku sokkotreffeille saman tien niinku joku vanhuksen kanssa tänne. Fyysinen läheisyys. Voitteko nyt vaan suudella?
go for it, niin saadaan nämä sokkotreffit tehtyä kunnialla loppuun ja sit mennään ottaa joku toinen meille. Noniin, eka suudelma. Noin. Sitten, mitäs seuraavaksi? Juttele pelehdinnästä. Pitääkö me kysyä pelehdin? Meidän pitää niinku näköjään jutella. Okei. Okay. Pelehdi siivouskomerossa. Missä täällä on siivouskomero? Mitä? Onks tää siivouskomero? He. Mennäänkö tonne? Meillä loppu nimittäin aika ihan josta. 50 minuuttia aikaa. Äkkiä nyt, kynttilät esiin, romantiikkaa. Yritys saada vauva. Siivouskomero taitaa olla varattu. Aijaa. Aijaa, aijaa. Muuten, miksi tää lukee eikö toi on ton työjuttu? Ei pitäis tehdä toi. Pitääks meidän tehdä toi 5 mennessä, eikö 18 tuntia? Hassuttelija. Okei, hän voi olla leikkisä. Eli nyt me saatiin toi tehtyä. Oliko, joo. Sitten, meidän pitää flirttailla. Iskurepliikki. Mä en nyt haluis tätä. Kyllä pidät kuntoilusta. Ei, mä en ehdi tehdä tätä mun niinku juttua. Carmen on ihastunut Maijaa. Ai se kysyy, halutaanko me? Ei haluta. Sos. Mä oon vaan silleen, nope. Mä en seurustele ekojen treffien jälkeen. Ei ekojen treffien jälkeen. Että semmoiset treffit olivathan ne treffit. Me saatiin joku lohdutuspalkinto. Elikkä meidän treffit oli huonot. Katsotaan, olisiko Cupid Cornerissa jotain muita. Cupid Corner. Toi amorinpesä kuulostaa suomeksi vähän oudolta. Noniin, otapas nyt noin pois. Me ei haluta tota... Oi, ai tän kuva vaihtuu. Nyt on hieno kuva, kattokaa. Otetaan toi vanhus pois, mä en halua vanhuksia. Pitääks mun niinku... Eiku niin, okei. Okay. Mun pitää tehdä tälleen, eli päivitä osumat. Nyt täällä on niinku näitä. Täällä ei oo kauniita simejä jotenkin. Saattavilla 12 tunnin kuluttua. Ei, täällä ei edes oo ketään mielenkiintoista. Oisko täällä ketään? Mennään pois täältä yökerhosta. Käydään jossain toisessa paikassa, koska tää paikka oli niin kivan näköinen. Eli jos me ollaan yökerhosta, me ollaan niinku täällä meidän niinku kaupungin lähellä, niin käydään niinku täällä. Täällä on joku kauniin näköinen puisto. Katsotaan mitä täällä on. Oi, tää näyttää hienolta. Hienon näköinen puisto. Mitäs muuta täällä on? Oliks tää oli niinku jonkun kämppää? Asuuks joku tommosessa lokaalissa? Kattokaa kuin kaunis. Mitä tänne voi mennä? Varasta suihkulähdestä. Toivon rakkautta. Kelatkaa, sä voit toivon murhetta muille. Hirveetä. Mä toivon rakkautta mun simille. Katsotaan. Toivotaan rakkautta. Katsotaan, mitä tapahtuu. Voiko tässä tulla jotain? Vai se vaan niinku on tässä tälleen? Vai? Eiku, heittää kolikon. Tapahtuuko tästä jotain? Maija toivoi rakkautta haaveiden lähteeltä. Kenties hänen lemmenhaaveensa toteutuu, tai ovatko ne kenties jo toteutuneet? No ei oo vielä. Miksi tää itkee täällä? Sormuskarhu. Kysy surullisuudesta. Hala, ei me säälistä halota. Me halutaan ihan aidosta... Mistä? En tiedä. Ei säälistä. Moi Roosu. Kysy karhupuvusta. Vai pitääks meidän nyt halaa sitä? Syitähän minulla riittää, ystäväiseni. Tärkein niistä on, että hukkasin sormukseni. Toi no itse asiassa viskasin sinne läheiseen lampeen. Olen yrittänyt kalastella sitä pois. Pystynkö mä muuten? Siinä sormuksessa on romanttista taikaa. Hetkonen, voinko mä auttaa? Tännekö? Täällä on lampi. Jos mä kalastelen tässä vähän aikaa, niin voinko mä löytää ton karhun sormuksen täältä? Mun on ihan pakko testaa. Puhuitko jollekin takanani olevalla karhuksen pukeutuneelle simille? Minä en nimittäin ole pukeutunut karhuksi, minä olen karhu. Okei. Nyt on ihan pakko siis testata. Jos tässä on tommonen salainen juttu, että sä voit oikeasti löytää sen tyypin sormuksen, niin se olisi jotenkin tosi kiva. Koska mä tykkään, että kaikissa peleissä on pieniä yksityiskohtia, mitä voi tehdä, niin testata, että löydät, voittaisiko me löytää sen sormus ja sitten viedä se sille takas. Tällä ei kyllä ole mitään kalastustaitoa ja sekin sano, että se on kalastanut, niin musta tuntuu, että se on huijausta. En tiedä. Pakko kokeilla. Kuinka kohan kauan mä voin antaa tän kalastaa täällä? Maija ei päihitä näitä kaloja oveluudessaan, eli tää ei nyt saanut kalaa. Mä vaan mietin, että onko se sormus täällä jossain, koska niinku... Niin. Täällä on hei nää goottilat ihan rakastuneet. Kattokaa nytte. Goottila on muuten rikas. Ei sitä ole romanttisesti. Miskä tää goottila mies meille? Joo, se on rikas. Hei, koitetaan, kuinka nopeasti saadaan tota iskettyä Minne se meni? Ei kun lähtikö ne molemmat kotiin? Tuolla. Odota. Janus Koottila. Ei! Ajattelin vain helppoa rahaa.
Missä goottilat asuu? Ei ne kyllä asu täällä. No, ai toi nainen asuu muuten tuolla. Siellä asuu joku hyvännäköinen mies. Mennään iskeen Manuel meille. Siis onko edes parempaa lisäriä mulle? Lisäri, missä voit aiheuttaa draamaa. Siinä se on. Estäry romanttisesti. Kattokaa nytte. Minä valitsen sinut. Sen nimi on Manuel. Mun tyypin nimi on Maua. Oh my god. Välitön epäviehätys. Maija pitää Simiä Manuel epäviehättävänä. Kehus sydämellisesti. No kunhan se ei toistenpäin oo, mutta minkä takia tän Simi mielestä on epäviehättävä? Anteeksi vaan, oot sä sokea tai jotain, Maija? Sillä on jotain ominaisuuksia, mitkä niin kuin... Ai niin, mä laitoin tälle Simille ominaisuuksia. Mä en edes muista, mitä mä laitoin tälle. Mä laitoin tälle jotain, että tää tykkää jostain tietyistä jutuista, jostain tyyleistä ja semmosista, kun sieltä pystyy laittaa. Älä korkaa mihinkään. Oota. Voidaan me vaan mennä treffeille? Tutustumistreffit. Oi, suoraan romanttisiin vai tutustumiseen? Mennään tutustumistreffeille tän kaa. Mä en nyt miksi täällä pitäisi olla vieras? Mä en tiedä, tekikö toi tyyppi tuolla yhtään mitään edes. Romanttinen seurustelu, fyysinen läheisyys ja ystävällinen seurustelu. Ei oteta mitään niinku, tiettäkö, next level juttuu, vaan kokeillaan nyt oikeesti tätä silleen jotenkin kivasti. Mennään vaikka tonne puistoon treffeille. Ei nyt mitään suoraan pelehtimistä, koska se meidän eka niinku, se sokkotreffi, se oli sellainen niinku, kerran elämässä kokemus, okei? Tästä me koitetaan saada meille niinku, oikeasti mies. Nauti kevyestä fyysisestä läheisyydestä ja flirttale ja rupattele. Okei, toi on uusi. Mä en ole nähnyt, että tuo lukee tällainen rupatteluko. Kohta, tai sit mä oon vaan ollut sokee. Mutta piristä päivää. Voisit sä jutella sen kanssa? Ei ketään muita nytten, okei? Okay? Kello on muuten 11 illalla ja me ollaan täällä. No ei se haittaa. Tarkista. Yritä piristää. Tää on siis surullinen. Meidän pitää nyt kehua ja jotenkin saada tän mood silleen ylemmäksi tai jotain. Kiintymys. Jaa, mussukkaboksi! Anna kukkia. Ai niin, tuolla kukkapuistossa on kukkia, mistä voi ostaa. Mä yritän nyt piristää tätä, mutta mä en niinku tiedä, että suostuuko tää niinku tähän, mutta... Rupattelu. Oi se Mitä? Siellä halitaan. Et mene syömään niitä banaaneita. Paljasta henkilökohtaisia asioita. Kertaa suoraan syvään päätyyn. Älä kerro, että sä oot kömpelö, okei? Manuel, sä tiedät, että Maija on romantiikka-alokas kohteessa Amorin pesä. Miksi sä kerroit sille, että sä oot treffipalvelussa? Manuel sai tietää hänen uransa ja taloudellisen tilanteensa, okei. Okay. Eli me kehutaan ulkonäköä, niin se ehkä niinku, sillä on mukava keskustelu. Onnistuuko tää oikeesti näin helposti, vaikka tää Maua ei ollenkaan niinku lämmennyt tolleen? Okei. Pitäisikö meidän nyt kysyä, että ootko muuten by the way ees sinkku? Koska mun siim on mustasukkainen. Mutta romanttinen tyytyväisyys alkoi. Täältä niinku pystyy kattoo näitä kaikkia juttuja, mut okei. Ootko se muuten sinkku? Onko se sinkku? On sinkku. Kelatkaako silloin sitten mulla, että se ei olekaan sinkku? Kysy pelehdintä mieltymyksistä. Eiks toi vähän outoa? No en tiedä. Mun pitää siis rupatella tän kaa taas 2 kertaa. Ota puheeksi työnteko. Onkohan toi muuten töissä? Katsotaan. Ootko muuten töissä? Olisi kiva tietää. Se on ammattipianisti. Oh my god, ihan niinku täydellistä. Kyyhkyläiset lukee tossa. Toi on pianisti. Flirttaile. Voisiko toi mies mennä pois? Mitä ihmettä toi Pop Pancakes tekee täällä? Pop voisi lähteä pois. Ihan oikeesti. Me ei nyt haluta Bobia tänne. Flirttailu, iskurepliikki, sitten romanttinen kiintymys. Ei tunnusteta ihastusta. Hei, miksi toi nyt jäi juttelemaan ton Bobin kanssa? Mun tyyppi tyli kuolee nälkään täällä kohta. Voinko mä pyytää tän miehen meille? Anna rakkausneuvoja pyytämättä. Onkohan tää huono vai hyvä juttu? Mut koska mä oon niinku töissä. Kiusallinen kohtaaminen, oh my god. Ai sen takia, kun kenen kanssa? Piristä päivää. Voi ei, mä annoin sille rakkausneuvoja. Kutsu paikalle. Tuu tänne, kun toi Bob on siellä häiritsemässä. Pyydä pukeutumaan flirttailevaan asuun. Sos. Mene tänne. Minne sä oot menossa? Okei. Nyt Maija sai tietää lisää, eli viehätys muuttui. Nyt sillä on neutraali. Ai sen takia, kun se laittoi ton jutun.
kestä. Tunnusta ihastus tolle. Mä oon muuten ihastunut suhun. Se ensisuudelma. Nyt tehdään ensisuudelma. Ei vitsi. Tuolla on toi asu päällä, mutta... No ihan sama. Floppi! Oh my god! Tutustumistreffeistä tuli floppi. Miksi mulla ei onnistu nää treffit? Manuel... Ah! Mitä? Manuel lähti treffeiltä, koska Maija käyttäytyy liian ilkeästi tai ilkikurisesti. Painoinko mä jotain? En mä painanut mitään. Sims, älä nyt, niin kuin mun unelmat nyt menee siinä. Me halutaan Manuel meille. Maua ja Manuel. Maua, Manuel. Me tarvitaan Manuel meille. Kutsu tälle tontille. Voitko tulla meille? No niin, me ollaan alusvaatteissa täällä. Hetkonen, mihin se ilmestyy? Täälläkö on etuovi? Katsele, apua, se tulee sisään. Sulla ei ole vaatteita. No, ehkä se ei haittaa. Fyysinen läheisyys syleile. Tää tuli vaan flirttailla. Ei, miksi tää on ilkikurinen? Miksi tää mun tyyppi on ilkikurinen? Tää tekee tohaltee. Piristä päivää. Kerro dramaattinen tarina. Ei, toi on huono. Toi on huono. Tunnusta ihastus. Onks tää nyt ihan... Onks tää niinku menossa mönkään? Minä en tiedä. Romanttinen flirttailu. Kuiskuttelen nyt niistä, koska mä en nähnyt tota. Hei, mennäänko tonne viltin alle? Okei. Okay. Fyysinen läheisyys. Flirttailu. Ei, nyt mä laitoin uudestaan tuon saman. Joo, joo, tuli selväksi, joo. Lisää. Tarjoa ruusua. Annetaan ruusu sille. Oo, ole hyvä, ole hyvä. Niin voinko mä oikeesti... Oikeesti, kato, piknik! Oi! Grillattu juusto, voi leipää ja kaikkea tämmöstä. Sydänpipareita. Nyt on pakko testata. Me ollaan täällä meidän niinku... Voinko mä vaihtaa tän tota viltin väriä? Tai niinku, oliks tässä jotain muuta? Joo, laitetaan pinkki viltti, koska niinku, miksipä ei? Voi. Tän siis voi viedä mun mielestä jonnekin puistoonkin, ja sit sä voit niinku olla tässä. Katsele taivasta. Miksi tuossa oli toi toinen? Onks toi nainen täällä jossain? Mä en tiedä. Me voidaan katsella viltillä taivasta. Oi, kottokaa! Ootte te kyllä vähän söpöjä. Voitaisko me nyt vähän pelehtiä tässä? Mitä se tapahtuu? Mun on niinku pakko tietää, miten se tapahtuu. Koska tämä on siis uusi. Miksi sä naurat? Naurat sä mun ehdotukselle? Oi, kottokaa! Oh my god, kelatkaa! Sä voit ottaa tän viltin niinku mukaan ihan minne vaan. Oikeesti. Ne ei ois ollut ensisuudellu vielä. Sitten mä oon vaan sanonut, no niin, pelehtimään vaan. Pitääks meidän nyt tehdä se ensisuudelmakin vielä, koska me ei oltu tehty sitä. No niin, nytteen. Okei, se leijailee tolleen. Mä haluun nää, kun se aukee. Oi. Oo. Mun mielestä olisi ihanaa, jos ne jäis tohon, niin kun tiettekö se silleen lähekkäin, mutta nyt ne on niin suoraan menee tolleen. Pyydä kuhertelemaan. Mitä toi tarkoittaa? Kuuma. Mitä? Uusi suhdedynamiikka. Lemmeleekki leimahtaa. Maija ja Manuel eivät pysty pitämään näppejä erossa toisissaan. Kyllä, teidän suhde on kuuma. Mihin te menette kuhertelee? Onko se sohval? Eikö, häh? Mihin te menette? Mä oon nyt erittäin hämmentynyt. Sänkyy vai? Aaaa, eikö niin? Ai mitä? Miettekö te niinku sinne holimaa? Okei, toi on söpö. Mitä ihmettä? Oi. Söpö. Nukahda sylikkäin. Oikeesti. Tulee vaan semmonen. Oh, söpö. Oh my god, sun simit voi nukkua tolleen. Ihanot. Jos haluat nähdä lisää suhdedraamaa ja kaikenlaista, niin heitä ihmeessä peukkua videolle. Mä toivon, että piditte tästä videosta ja muistutan tähän loppuun vielä sen, että jos sä aiot ostaa tämän lisärin tai muita lisäreitä EA Appissa, niin siellä on semmonen promocode-kohta. Sinne jos kirjoitat nette, niin se tukee mun kanavaa rahallisesti. Eli sä et ite maksa yhtään enempää siitä, se on ihan ilmasta sulle kirjoittaa se koodi, eli kaikki rahat ei mene EAlle. Superissa kiitos, jos käytät tota mun promokoodia. Tähän videon loppu tähän, eli jos sä haluat nähdä jatkoa, niin heitä sitä peukkua videolle. Moi moi!